Tervetuloa takaisin Paraisille seuraamaan Pike Mastersia. Kilpailuahan on käyty nyt 4 tunnin ajan johdossaan Team Westin. Mukana on kaikkia 5 joukkuetta sekä paikallinen mysteerijoukkue, joka on siis kärjessä oleva Westin, ja siellä on kisaamassa Maiki Sarelin ja Hannu Vesaranta. Paikallistuntemus näytti olevan valttia aamupäivästä. Suurin kala, 98-senttinen hauki, tuli Team Westinille. Kelihan on melko optimi tällaiseen syksyiseen hauen kalastukseen. Aika pilvistä, tuuli on etelästä 2-3 metriä sekunnissa ja samanlainen säätyyppi näyttää jatkuvan koko iltapäivän. Nyt pistetään Pike Mastersin iltapäiväjakso käyntiin. Pitäisikö ottaa muutama heitto? Niin, me yritetään tuuli tähän kuitenkin. Niin, sitä me meinaan, että otetaan tuulataan 10 minuuttia tähän ja sitten toi näyttää melkein paremmalta toimis. Noilla joutsenet on, ihan niin kuin sinne blosait vähän. Gatorille on jäänyt hyvä buugi päälle. Juuri ennen taukoa he saivat nätin 92-senttisen kalan kortille ja nälkä suurempiin on kova. Gator on kisassa 4. ja senttitaulukko aamupäivän jälkeen näyttää tältä. Westin 402, Schwarzonker 357, Abu 351, Gator 322, Ruoto 286 ja Shimano 212. Hyvät katsojat, haluamme vielä tähän alkuun nostaa esiin yhteistyökumppanimme. Pike Mastersissa messissä ovat Ruoto jo 7 kivijalkamyymälällään. Fisuun.fi, nuorten kalastusharrastusta edistämässä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Kokeillaan nyt heti alkuun vähän kivikkokalastusta. Meillä on muutama hyvä tämmönen kivikko tässä meidän oletettujen ykköspaikkojen lähistöllä. Me katsotaan, koska eihän noi ollut hirveän vakuuttavia noi tulokset. Ei meidän eikä toisaalta kenenkään muunkaan nyt alkuun. Et katsotaan, saataanko me kivikosta löytyy kala. Joukkueet ovat saaneet tietää toistensa tulokset ja he ovat voineet niiden perusteella tehdä uusia suunnitelmia iltapäivän 4 tunnin sessiota varten. Hello everybody, welcome back to episode 2, Pike Master. We are the team that's with the report. We're lost, I guess. Yes, we're lost, yes. But now we will turn this shit around. Yes, definitely. Kakkosjakso alkaa ja meillä on tässä haukia, jotka toivottavasti kohta alkaa nakertaa uistimiin, koska ainakin kun syötiin, niin hauetkin tässä söi samalla. Tämä on kyllä ihan käsittämätöntä, että miten se voi Ruodon jätkät tietävät olevansa kalapaikalla. Koodi pitää jälleen murtaa, jotta kalat saataisiin lyömään kiinni. Siinä on 5 haukea. Ei hipua. Kalastus on jatkuvaa olosuhteiden ja tilanteiden lukemista. Tämä on hauen kalastamisessa parasta. Ei ole kyllä. Ravisteli vaan sopi. Kyllä sillä kortti täytetään. Se on totta. Jos vaihan takaisin tuossa ruokatauolla aamulla toiminen motoroili. Tultiin siihen. Sanotaan, että ensimmäisen 5 heiton aikana tuli jo hauki. 68 senttiä. No niin, se on ihan hyvä. Se on kyllä mukava viehe, kun täällä pystyy jonkin kyllä monipuolisesti tämmöisiä matalia merenlahtia tai vaikka täsmänä kuhia ja täsmänä haukia. Ja on kyllä tosi toimiva peli. Mukava, helppo uittaa, potkii kyllä tosi voimakkaasti. Tuntee vavan kärkeen asti, kun se ui. Ongitaan tää matalampi lahti loppuun ja sitten siirrytään onkin vähän kirkkaampaa, jyrkempää reunaa. Jos sieltä oikein hyvä joku tasku löytyisi, mistä saataisiin kunnolla isoja, niin se voi äkkiä muuttua. Se ei tarvitse olla kuin yksi lahen perukka, mistä saat useamman plus 90 hauen, niin se on muuttaa tämän pelin kyllä ihan täysin. Ruoto kampaa määrätietoisesti jokaisen kaislikon kulman. Viehe vaihtuu naksun suurempaan ja ison kalan ikkuna alkaa olla raollaan. Marko on kohta lukossa. Hyvä kala! Pirun hyvä kala! Hyvä. Nahat tulee vauhti. Tulee.
Come on! Sieltä se tuli. Come on, just sanoin, että 1 heitto siihen. Come on! Sieltä se tuli. Laske sitä vaan alaspäin. Eikä ne nyt montaa heittoa heittää isolla kun olikohan toinen heitto isolla kun. Just näin. Oli sitten niin millin päässä, että mä olin jo lähdössä liikkeelle tosta. Mä katsoin, on se kyllä hyvän näköinen kärki, että heitän mä kuitenkin siihen vielä kerran. Siitä papukaijaväriseen tohon XL-pättikseen. 1,5 metri 6. 1,6 Joo, kyllä 1,6,5. Ai että. Tästä on hyvä lähteä. Ihan älytön tärppi vielä. Jäi ihan kuin seinää vielä vasta. Lasketaan se vielä tuohon aaviksi hetkeksi aikaa lepäilee ennen vapautusta. Tuommoiseen saaren kärjessä oleva vähän jyrkempi tommonen kaisla oli. Ja siinä muutama vitapuska. Ja vähän samantyyppisestä paikasta tuossa alkuviikosta, kun oltiin toisella alueella, niin karkuutin just ison kalan. Ja toi näytti just sopivalta ja mä sanoin, että vielä 1 heitto tohon. Sieltä löi kyllä ja löi todella lujaa vielä. Pikkusen jäi kumivitaan kiinni ja nyppäsin sitä sieltä. Sitten tuli lyömään kyllä ihan hulluna kiinni. Onnea Ruoto. Todella upea merihauki. Todellinen samean veden vaalea soturi. 106 senttimetriä ja 9 kiloa. Samaan aikaan Gator etenee paraisten kapeaa sunttia. Luottoa on alueeseen, vaikka kisaajilla oli hetki sitten puheita paikanvaihdosta. Tää on mun mielestä tämmönen avoin lahti. Pieni. En tiedä, onko se mitallinen. No on se ehkä just. Thank you. Joo, se on yli 8 kiloa. No olihan se kuitenkin. Paremmin purasessa. Joukkueiden strategioissa on eroa. Schwarzonkerin veneessä luotetaan samaan paikkaan ja odotellaan syöntiä. Tämä on ollut tuttu kalastustapa Tikkasen pelikirjasta. Hän on ollut voittamassa 2 kertaa Masters-kilpailuja, joten miehen puheisiin tulee suhtautua vakavuudella. Samaa paikkaa ja aluettahan voi hinkata vaikka koko päivä ja Janin kanssa yleensä sitä tehdäänkin. Jos tiedetään, että sillä alueella on kalaa, niin ei kyllä lähdetä. Mä sain maapallon tärpin tässä samalla. Ei lähdetä turhaa ajelemaan. Toistetaan vaan koko aika ees takaisin. Etenkin jotain lahdelmaa, missä heitetään keskustaan, niin mennään vaan tuulen yläpuolelle ja valutaan tai sitten ankkuroidaan välillä. Koska jossain vaiheessa se kala rupeaa syömään ja sitten jos sä lähdet liikkeelle, vaihat niitä mestoja, niin se voi just se pieni hetki tulla. Se voi olla 10-15 minuuttia se syöntipeikki. Niin sit sä istut veneessä tukkaputkella tuolla just sillä hetkellä. Westin on kopannut haaviin nätin kalan. Välimallin hauet ovat otillaan. Aika samanlainen kuin mikä se eka. Juu. Asiaa. Kauhea pommi. Nyt voi olla kyllä metrin kala. Ei taida ihan piisata. Ei taida ihan lähellä ole. Hyvä. Pistyn tohon noin. Yes. Kauhea pommi. Sokkoheittämisen suola mainittu. Tärppi tulee varoittamatta ja adrenaliinipurske kalastajan verenkiertoon on taattu. Siinä 98. Asiaa. Hyvä Maike. Loistavaa. Ai. Oi, hyvä kala. 80. No, varannuska. Heti kun sä aloit taas siinä haukinaarina hytkymään sun ropalla, niin johan sieltä tulee downsizella kala. Hyvä kala. Ja se oli tää hetken ihan hyvä kala. Hyvä kala. 68. Ihan käsikirjoituksesta. Joo. Sä oot ennenkin tehnyt tuon. Toi mennään 6-8 tuo kala. No, ehkä 6. Jävla jättä. No niin. Vihaa jävla jättä. Katsotaan minkä kokoinen hauki meillä on. Tää on 6-7.
Nyt on iso. On hyvä kala. Saatiin parannettua tässä nyt 6 senttiä. Se voi olla tärkeä kala kuin meille. Laitetaan takaisin. Otetaan tämmönen Berkeley Chilla Spinnerbait. Suoraan pakasta revitty. Ihan tuore. Lost Seaweed on tämä värin nimi. Lost Seaweed. Joo, tää on tämmösen vihertävää meriveteen. Oikein hieno väri. Tommonen uutuu spinnerbaitti. Lentää pitkälle, mutta ei tule mitenkään älyttömän syvälle painonsa puolesta. Se on sen verran iso tää lippa, että pystyy ihan hitaasti kelaamaan aika matalaskin vedessä. Pienimuotoiseen tällaiseen vähän niinku kattila paistinpannu, miskä tätä nyt voisi muotoilla tämmönen. Kahvikuppi. Niin. Tämmönen pyöreänmuotoinen pikkunen lahdukka. Ja tää on tämmönen ison kalan maineessa oleva paikka, että ei ole mikään määräpaikka välttämättä, mutta täältä on mahis saada vähän isompi kala, mikä nyt tarvittaisiin tuohon kisakorttiin. Aika nopeasti tääkin on koluttu tästä läpi, että jatketaan matkaa, mutta tämmönen aika 2-3 metriä, mutta kasvustoa, sitä on tuossa keskellä ja sitä aika laajasti iso kasvi, mutta se alkaa vasta kohta ja semmonen tää iso kala viihtyy varmaan ympäri vuoden. Heitin tuonne tämän 70 metriä. Oisin ne ollut ihan pokkana, vaikka jerkannut se Kaisan kanssa. Näin, tuli koko homman mukaan ihan ääri heitosta. Ei se mitään. Tuntuis nyt, että varmaan löytyy oikea viehä tähän syvempään reunaan, koska raapaittia ei ole vielä hirveän montaa heittoa heitetty ja sillä on kaksi parannuskalaa tullut ja äskeinen oli tosiaan aika hyvä kiinni. Katsotaan, miten tää tästä jatkuu. Mäkin vaihan kyllä samanlaiseen kohtaan, jos tuosta vielä Maikin yhden kalan sillä saa, niin sitten täytyy kyllä itsekin nöyrtyä ja laittaa samanlainen. Seuraava tulee ihan just. Viehetyyppi, niin taikka sama viehe, mutta eri väri. Katsotaan. Toi viehe tosiaan, niin ei ole ensimmäinen kerta, kun se on omia. Se pitää tosi kovaa ääntä. Ja siinä on! Parannuskala taas seuraavalla heitolla. Joo. Ja mä olin heittänyt siihen kumia vaikka kuinka monta kertaa. No niin, ja parannus. Nyt mäkin laitan sen. Niin sanoit, joo. Mä olin heittänyt tuossa sillä välin, kun sä pistelit kamoja vähän nippuun, niin mä heitin sen saman kohtaan monta kertaa kumillaan. Ei mitään, se Maikin herää. Eka heitto. Herää sieltä, heittää kerran ja kala tiinu. Tulee muutama sentti taas. Tulessa. On. Bling Perch värissä. Ja se on nimenomaan tämmöisissä vähän syvemmissä paikoissa. Silloin kun kala vielä kestää sitä vauhtia sille vieheelle, niin tää on kyllä ehdottomasti vähän lämpipi vesi, vähän syömpi paikka sillä kun tää menee aika syvässä, reilu 2 metriä, niin ihan matalissa paikoissa ei pysty edes heittämään, mutta tää on vähän tosiaan syvempi reuna. Hyvät sivuleikkurit on kyllä tosi tärkeä väline. Kyllä. Vaikka on paksulankainen koukku, niin oikeilla sivuleikkureilla menee todella helposti poikki. Mä otan nopean mittauksen tästä, koska se oli kestinyt niin kauan. Ruvetaan tosta noin laittaa sitten ja se on 77 senttiä. Nämä on tosiaan ne Westinin sivarit, niin nämä on nivelletyt, niin näihin saa oikeasti voimaa. Et ihan tavallisilla sivuleikkureilla niin ei saa tarpeeksi voimaa, että nuo koukut katkee kunnolla. Niin tämmöiset, missä on vähän enemmän voimaa, niin on kyllä hyvä olla mukana. Sekä jos koukku on havaksessa ja kalas niin kuin äsken, mutta varsinkin jos se on sit kalastajan sormessa, niin se on aika kiva saada poikki nopeasti ja kätevästi. Ei jaksa sen enempää lähteä ihmettelemään. Mulla on tätä Official Roach-väriä tästä samasta vieheestä tossa 3. Niin mä otan siitä nyt yhden koukun ja vaihdan sen tähän Bling Perchiin, koska luotto on kova siihen nyt. Jos 3 kalaa on tullut ehkä 10 heitolla, niin kyllä sitä viehettä pitää uittaa. Need to trying to change bait, so I think I had contacts on the practice day, but also today on motor oil collar, so put on a little bit bigger bultis. I'm gonna rig it with the
the Titan from BKK, just so I can throw it in the weeds. Then when the pike comes in the weed, hitting the bait, it will release the hook. So we can set the hooks and be happy. Let's go. Oh. Please stay on. Please stay on. Only have the offset. Yeah, it's definitely decent pike. Yeah, it is. Boom shakalak, baby. That we needed. Yes, definitely. Definitely. I had some trust issues, but now they're gone. Trust issues are gone, mister. Yeah. Yeah, change to that bull tease in motor oil color with offset. Motor oil. Bull tease. Yes. It's close to 80. Yeah. Sure? 83. 83. Nyt iltapäivästä joukkueet on selkeästi tullut tuolta sisäränneistä ja sisälahdista tänne isomman veden ääreen. Et tässä esimerkiksi Gatori kalastaa tällaista isompaa kaisikkolahtea, mikä on tosi ison selän vieressä. Ja täällä vesi on selkeästi kirkkaampaa. Tuossa itse näkyy muutama medusakin paljon kirkkaampaa kuin tuolla sisäränneissä. Hauenkalastuksessakin nykyään vähän hyödynnetään enemmän elektroniikkaa. Eli varsinkin sisävesillä käytetään paljon näitä liveluotaimia, että löydetään niitä kaloja tuolta välivedestä ja syvemmästä vedestä. Mutta täällä saaristossa kalassa on edelleen aika paljon tämmöistä old school -tyyppistä, eli heitetään sokkona haukia. Heitetään tuonne kaislikon sekaan ja kasvuston sekaan ja sieltä etsitään niitä kaloja ihan normaalisti heittämällä. Yksi näitä vanhan liiton kalastajia on tässä vieressä Gatorin veneessä kalastava Ville Puustinen. Ja Ville nimenomaan kalastaa paljon täällä merellä ja vannoo tällaisen perinteisen sokkoheittämisen nimeen. Täällä merellä olosuhteet vaikuttaa tosi paljon haukea aktiivisuuteen. Veden korkeus, tuulen suunta ja veden lämpötila. Nämä kaikki vaikuttaa siihen, että mistä ne kalat löytyy. Mennään katsomaan Gatorin veneeseen, kun Ville kertoo, mistä hän löytää ne kalat tällä kelillä. Alkusyksystä, kun vedet on vielä lämpöiset, niin joo, siellä Kaislas varmasti on niitä parempia, mutta silloin mä kyllä pyrin katselemaan vähän laajempia alueita ja syvempiä alueita ja ehkä jopa vielä tähän aikaan, niin siis ihan jotain 8 metriä syviä salmia, jotka keräilee syöttikalaa, salakkaa, silakkaa. Tällaista, niin käyn ihan jigaamassa niitä sieltä ennen kuin ne sitten taas tulee matalempaa ja sitten se paikkatyyppi on aika sama kuin keväällä, mutta nyt kun eletään vielä syyskuun loppuun, niin ne paikkatyypit... Olisiko ollut 80? Ei, no. Ne paikkatyypit kyllä nyt tällä hetkellä niin on. No se on parannus. Onko? On tää parannus. Aika erilaisia kuin keväällä ja sit loppusyksystä. Tääkin, missä nyt on, niin mitä se oli? Tässä on kolmonen syvempi penkka ja lähti kaislikko tonne perälle päin, niin nyt ne on tässä syvemmän veden rajalla nämä kalat. Toki nyt ne on Kaislas kiinni, mutta se syvempi vesi on tässä nyt se juttu. Selkeästi. Näyttää siltä, että Gatorin kaverit heittelee tällä hetkellä heidän uutta catfish-uistinta, tämmöinen sirppipyrstöinen isompi shady. Ja itse asiassa suurin kala, mitä tämä Gatorin tiimiläiset on saanut tänä vuonna, sillä on ollut 122 senttiä, yli 13 kiloa. Tää on nyt uusi väri. 35-senttinen catfish. Väris Inferno. Tuo hot burbotti toimimaan, eli kokeilla vähän muuta. Tässäkin on oranssivatsa ja vihreitä. Haukivieheet on nyt vuosien saatossa suurentunut koko ajan, joten se vaatii tietenkin haukivavoilta aika paljon, että se on balanssissa ja niitä on kevyitä heittää. Ja erityisesti tällaiset vavat, missä on pitkä takakahva, niin se helpottaa sitä ja on paljon kevyempi kalastaa isoillakin uistimilla. Mulla on käytössä, kun näitä raskaita vieheitä heittää, niin mä itse tykkään tehdä noi perukkeet. Tässä on yksisäikeistä titaania. Tää on 100 paunasta knottukinkyä. Ja mä itse holkitan tän vielä. Ja mä vedän sen tuplasti. Täältä itse asiassa näkee, kun on toi kutistesukka lähtenyt, niin se on holkitettu
eka kerran lenkistä ja sitten kerran tuotu takaisin. Ja sitten mä yleensä vedän vielä kutistesukan tähän päälle samaan tyyliin kuin miten täällä alapäässä on, niin tulee tosi siisti paketti. Sitten mä käytän vielä tuommoista, otetaan tuosta toi lisäpaino pois, niin umpirengasta siellä välissä ja sitten just uistirengasta lukkona, että se on täysin käytännössä pettämätön paketti. Janne käyttää sitten paljon noita fluorokarbon perukkeita ja niistä Janne voikin kertoa. Vai onko sulla monoa tällä kertaa? Itse asiassa mulla on monofiiliperuke, joo. Tällä kertaa kiinni tässä, että tässähän on niin kuin, tää on muistaakseni 1,8 millistä, kato siellä hauetkin syö näköjään komiasti Kaislan reunassa. Niin paksuu monofiiliä tosiaan ja se on myöskin itse holkittanut sen noista päistä, kummastakin päästä tuplaholkilla ja sen jälkeen on, kato, kalankin. Onko pieni? Mittata? Todella pieni. Nyt on kumin mittainen hauki. Siinä voidaan melkein sanoa, että on kumin mittainen hauki. Mutta kehtaisin väittää kyllä, että meillä on nyt kyllä iso kalaa huudilla, koska tuossa on kyllä ihan selkeästi haue kulmahampaiden jälki ja on kyllä todella leveät leuat ollut, että se on varmaan semmoinen 15 senttiä on hampaiden väliä. Tosiaan jäi tästä perukkeesta vähän juttu kesken, kun tuossa Kalle rupesi vetämään noita haukia, mutta tämän näköinen systeemi. Tämä ei ihan niin paljon kaloja kestä kuin tuo titaani, mutta ei tätäkään, niin kuin, tämä pystyy aika hyvin tarkastamaan, missä kohtaa se alkaa olla niin kulunut jo, että sitä ei voi käyttää ja sitten se voi vaihtaa, ei ole. Monofiilihan materiaalina on siinä mielessä kiva, että tämähän on hyvinkin edullinen vaihtoehto tehdä perukkeita ensinnäkin ja sitten taas jos me halutaan vaikka kalastella jossain matalassa ja halutaan, että joku siihen vaikka shadiin saadaan kantavuutta, niin tämähän myöskään ei oikeastaan paina yhtään mitään tämä peruke, että tämähän melkein tuo jo vähän semmoista nostetta sille, niin saadaan uitettua tosi matalassa. Hyvät pääravistukset. On. Onneksi ei ole liekeissä. Tapusti. Sieltä. Come on! Oh yeah. Mä sanoin, että heilutti niitä etueviä siinä heilikossa. Niinhän se oli. Jota se on 90. Ruvettiin Jannen kanssa löytää jonkin vähän syvempiä reunoja ja äsken 106 ja nyt 99, Wayne Gretzky ja se tuli taas 99 tuolla papukaijavärisellä fattiksellä ja siinä mulla on vielä aika iso paino tossa edossa, 14-grammanen paino. Molemmat kalat on tullut ihan pohjasta kiinni, että heittää tuohon syvään reunaan, antaa se upota melkein pohjaa ja sitten tuo ihan rauhallisesti pohjaa pitkin. Molemmat kalat on tullut sillä, että selkeästi ne makaa noissa syvien reunojen vieressä ihan pohjassa. Ja tässäkin meillä on semmonen 3 ja vähän reilu vettä ja tosi jyrkkä pystykaisla melkein, että ei käytännössä ihan muutamia tommosia pieniä taskuja siellä täällä. Sulla oli muuten kala perässä. Oliko? Se välähti tossa. No niin. Selkeästi toimivin taktiikka on ollut laittaa pieni päärynäpaino, tai ei välttämättä niin pienikään, että tuommoista 5-15 grammaa välillä. Heittää toi iso kumi ihan tohon heinään kiinni, antaa sen valua pohjaa ja sen jälkeen kelata rauhallisesti sitä siitä poispäin. Niin on ruvennut niinku tapahtuun, että jos te on lähtenyt heti kelaan tosta, että Jannekin heitti vieressä toista kumia ja ilman painoa ja lähti heti tosta heinänlaidasta sitä kelaan, niin ei ole ollut paljon vetoja, mutta mulla on useampi kala kuitenkin jo tästä. Shimano on löytänyt kirkkaan lahden, johon he panostavat paraisten etapin viimeiset hetket. We are entering the last hour and we still have not filled our paper. So, 1 hour left. Let some magic happen or make some magic tricks now. Niin. Kato, sehän on mittakala ja palannuskala. Toi kannattaa toi pohjukka käydä vielä heittää tässä. Oho, vähän tennismailla. Joo. No niin vähän haavi, vähän nibbu. Just kerkesin sanomaan, että miksei se ei ole haukea ja saman tien lyö kiinni. Mä katsoin, kun sä heitit koko ajan tätä ulkoreunaa. Mä menen sanoikin, että miksi sä mennä kertaakaan heittää. Ei, kun mä ajattelin, että sä heität sinne. Heitä sä nyt sinne. Mä heitin ulkoreunaa. Ja just toi niinku sama kuin mä sanoin, että sinä minä Janne on heittänyt, ei tarvitse 10 metrin säteille heittää, kun se ei kuitenkaan kalaa. Niin.
Eli oltiin sisälutakoissa aamupäivä ja nyt me tultiin tänne ison selän viereen kalastamaan vähän niin kuin tämmöistä paikkaa Kaislan reunaa, mikä on kontaktissa. Tuossa on syvää vettä, heti meidän vieressä tippuu pitkälti niin kuin 10 yli syvyydeltään vesi. Ja tässäkin on tässä reunassa jotain 2-3 metriä. Ja tultiin ihan katsomaan, että olisiko tässä tämmöisessä paikassa nyt haukea näin alkusyksystä, kun iso selkä on vieressä. Ja niin, kyllähän se on osoittautunut toistaiseksi aika hyväksi strategiosta. Kala on tullut hyvin. Tämä oli kova veto tulla tänne. Kyllä me vähän siinä pohdittiin, kun me siitä Lahdesta lähdettiin. Meillä olisi ollut siinä lähellä muita paikkoja, mutta siellä oli niin muitakin veneitä, niin todettiin yhteen ääneen, että lähdetään suoraan tänne, kun kannatti tulla. Joo, todellakin kannatti. Tuli myöt! Paraneeko se sitten? En mä usko. Mä en tiedä montako kalaa ne roboteilla on koko tässä nyt lounastauon jälkeen tullut, mutta siis monta. Tässäkin tyyntyy. Kato. Onko mitään? Ei vissiin koko ajan. Puhu jotain. En usko. Ei se ole kyllä. Ei kyllä taida olla. Voit sä sen tsekata? Ei se muuten taitaa olla. Saattaa olla. Pitäisikö heittää offset? Mitä? Se iski ennen kuin mä en tehdä mitään. Niin mikä sulla on? Saadetaanko tää ensin? Ei se suostu irtoa. Vähän. En tiedä. Mitä meidän siellä on? Toinen hieman parempi kuin toinen. On kyllä rajatapa. Pitkä aika menikin ilman tärppejä. Tuossa oli pienempi hauki, kävi vähän lyömässä, mutta meni ohi. Ja nyt siihen sitten nasahti sentään semmoinen kala, että saadaan ehkäpä muutama sentti lisää siitä. Katsotaan saadaanko siitä jotakin. Sellainen. Sitten kun ne kaikki saadaan yli 80, niin sehän oli ainakin yksi tavoite. Niin katsotaan. Joo. Vielä meillä on tässä aikaa heittää. Sielläkin oli puu. Siellä menee sellainen laituri tai joku ihme puurakennelma menee. Siinä on joskus kauan aikaa sitten, kun se oli vielä, ei ollut noin mätä, niin voin kertoa, että siellä muutamaa boosteria meidän on vähän niin kuin jäänyt. Tässä on päivä harjoiteltu nyt, niin mennään kuumilla ranteilla niin sanotusti siihen. Siellä oli kalakin. Oikea kala. Pieniä tulee illan alkumetreillä. Se tietää sitä, että isot ovat piilossa, koska pienet uskaltavat tulla kasvillisuuden seasta ruokapöydän äärelle. Syönti on päällä, toivot. Kauhea se 5 minuutin stoppiin kävi. On kyllä pieni. On kyllä ihan hirveä. On kyllä pieni. Mä leijuttelin sitä varmaan 5 sekuntia siinä. Joo, 55-grammainen atomi. Sama millä mä oon tänään näitä heitellyt. Pieni on hauki, mutta kiukkunen. Tosi pitkään stoppiin kävi lyömässä. Schwarzonker siirtyy viimeisen tunnin ajaksi uudelle alueelle. Ei vahvasti mene tällä hetkellä. Taitaa Haaviston poika ja Tikkasen poika niin pidellä peräpäätä. Tuuli kuoli ihan täysin ja varmasti kaikilla tai monella muullakin on tää ilta ollut hiljasta. Että se on sellaista. Se on kalastusta. Ainakin me yritettiin. Shimano päättää lähteä myös. Kisaajat ovat pohtineet, käyttävätkö arvokkaat viimeiset minuutit ajamiseen vai kalastamiseen. We are going to this deep small pocket that we saw some fishes earlier, so we are going there to take just few casts and then we are going back to the same place that Pelle caught that 83 centimeter. Oh, nice swirls there. Somebody's leaving here. It was not the front motors. Yeah. It was some bigger fish maybe.
There, under the boat. Hop. It's lost. No! How can we have so... It just struck under the boat. Oh, yeah. I had maybe meter of line out or something. Yeah. Impossible to like... It's super impossible. Yeah. Mua häiritsee nyt niin paljon, että me mennään. No niin, sit me mennään. Koska mulla jää jos me ei sitä käydä onkimassa. Arvaa, kenen vene on parkissa just siinä kohtaa, kun me päästään sinne. Vielä viime hetken muutos suunnitelmiin. Tultiin jo kauas siitä paikassa, missä oli hyvä tärppiin, mutta jäi itseä kalvaan niin pahasti, että on pakko mennä käymään vielä kattoon. Vielä olisi 10 minuuttia aikaa just nyt, mutta pari minuuttia menee siihen paikkaan, niin pakko käydä kattoon. Sinne mentiin ulkoväylään vai eikö mentiin? Ei kun joo, tossahan se on. Äsken tosiaan meidän ohitosta paino Katarin porukka tonne samaan Lahteen, missä just ollaan ongittu ihan jonkun aikaakin. Ihan mielenkiintoista, jos katsoo, että niin kysellätkö sillalla vähän, tuliko sieltä kalaa, jos kertoo. Siihen heittää. Se on mitään väliä, vaikka heittäisikö. Mä otan yhden vielä, koska tossa oli niin matalaa. Täällä on jotain tällaista. Vähän ulos. Oh. Oi. Haavi tulee ja en näkee. Siellä se on. Komeeta. Yes. Nyt on kaikki yli 80. No niin. Aivan, kirkas reuna antoi sittenkin. Tultiin vähän kirkkaampaan veteen, niin mä vaihoin luonnollisemman värisen 34-senttisen Dexterin tossa ruddivärissä, niin tommonen perinteinen luomuväri. Eipä sillä kauaa tarvinnut heittää, niin tuli jo komea hauki, tommonen varmaan 85 senttinen. Hienoja haukia tulee kyllä. Siistit värit, kun on tällainen kirkas vesi. Katsotaan tosta. Oi! Yeah! Oh. It's again. This is cut. 76. Yes. Super nice. 76 senttiä. Oikea puoli. Oikea puoli. Muutamia senttejä parantaa. Ei paljon, mutta... Oi, eli mä jatkan. Parantaisiko se peräti 10 senttiä? Ihan viimeisillä minuuteilla niin 67 senttinä. Ei ole iso kala, mutta 6 senttiä parannusta, niin mistä sen tietää, se saattaa nostaa yhden sijaan ja
yksiä voi taas sitten niin kuin loppupeleissä olla aika tärkeä yksiä. Että. Okei, saatiin kortti täyteen. 9 minuuttia peliaikaa nyt jäljellä ja meni J. Hölurisin Fattis melkein poikki tuossa taistelussa. Että 76 senttinen, millä tuli korttikala tossa. Ei mitään. Pannaan uutta matoa koukkuun, samanlainen. Paraiste-etappi on nyt saatu päätökseen ja seuraavaksi me järjestetään ryhmäpuhelu, missä joukkueet kuulee toistensa tulokset. Yhteistulos 361, suurin 89 senttiä. 363 senttiä ja isoin 86. Isoin 83 senttiä ja yhteistulos 371. Top 5, 415, suurin 92. Yhteistulos 462 ja suurin hauki 98 senttiä. Yhteistulos 462, isoin kala 106. Ei voitettu, juman kautta. Ei voitettu. Kovaa settiä Ruodolta, tosi kovaa settiä. Kyllä. Ne on vetänyt tosi hienoja kaloja tauon jälkeen. On saanut kyllä. Senttipeliksi meni ja hävittiin sit isommalla kalalla. Sama tulos oli, mutta niillä oli isompi. Juu, kyllä. Komeeta. Pitänyt mankeloida niitä kauan. Tiukkas kapea. Juu, todellakin. Jos mietitään meidän taktiikkaa, niin mun mielestä me tehtiin aika oikeita ratkaisuja. Ihan täysin oikeita. Se on sitten niinku tuuristakin, että jos oltaisiin saatu joku sentili isompi. Mutta ei saatu. Ei tällä kertaa. Hyvä ruoto. Huomenna me voitetaan Tammisaari. Tänään oltiin viimeisiä sellaista, se on. Sellaista, se on kalastus. Ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan, mutta tää on tällaista. Ei mitään, siis jos me huomenna ollaan ensimmäisiä, niin ei tässä ole mitään hätää sitten. Tai sanotaan, että tokana jos ollaan huomenna, niin meillä on vielä sitten vikana päivänä ne oikein hyvät saumat. Kalaa tuli, mutta niinku vaikeet oli kyllä isompien kanssa. Niin, kalahan tuli paikka aika hyvinkin. Ja kun ei tiedä, olisiko niissä ollut yhtään isompaa kotona. Emme kyllä nähtykään mitään isoa tänne. No ei, mutta kappaleet tuli niin paljon semmoista pienempää, että jotenkin mä en usko, että ne olisi niin hirveän lyönnin, jos ne olisi isompaa se. En tiedä oikein, oliko se sitä kelistä kiinni vai mistä, mutta tässä aamupäivästä niin toi motoroilivärinen pultiisi oli mulla se, mikä keräsi niinku selkeästi kalaa. Ja no muutamia muitakin kaloja tuli, mutta kyllä tää oli se selkeästi, mikä keräsi eniten mielenkiintoa. Ja Jannella toi tummanvärinen Katorin Jerkki. Hyvin samantyyppisiä sävyjä löytyy molemmista, niin joku noita tummissa viehessä viehätti. Sitten taas ruokatauon jälkeen, niin kyllähän meillä ihan ykkösvehje oli tää XL Fattis tässä papukaijavärissä ja rupeaa näkee jo kyljestä, että se rupeaa olemaan vähän revitty. Tällä mä heitin, tuli komeita kaloja ja Janne heitti sitten siinä vieressä pultiisin Baltic-paikkaa just 4-senttisenä. Ylivoimainen viehe oli kyllä tänään 35-senttinen catfish väris hot burbotti. Kyllä. Et siihen tuli varmaan 95% kaloista ja iso toi väris. Kokokin oli itse asiassa oikein, että heitettiin 25 senttistä vähän saman väristä, niin se ei kyllä... Pikku repimisiä vaatteita. Niin. Ruoto had 462 and 106. They was really nice. Yeah, that's a nice I heard. Yeah, they were congratulating them. Yeah, and I heard 1, 2, 3. Viisi. Say? Viisi. He said viisi could know something in Finnish. And I said, that's 400 something. Niin meillä oli tavoite kolme joukkoon tänään, koska meillä on huomenna niin vesitiivis suunnitelma, että... Ja Tammisaari. Niin, mietin, että siellä voisi jollain olla vesitiivis suunnitelma, koska todennäköisesti kaikkia muita hirvittää se paikka. Ja mä oon ihan 100 varma, että me kairataan Tammisaari huomenna. We had fun. We had fun. That's most important thing about fishing, that you have fun.
And it's a new day tomorrow. It's episode 3 for you tomorrow. This was the end of episode 2. Hope you will watch next episode. Yes. Over and out for today from us. Okay? Boom. Boom. See you in the next episode. Ensimmäinen päivä on nyt saatu sitten päätökseen ja viikon päästä kilpaillaan Tammisaaressa. Jos sä itse innostuit kilpakalastamisesta, niin käy katsomassa kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy kauden rennoimmat kalastuskilpailut, missä voi kalastaa ympäri Suomea. Ja otetaan tähän loppuun vielä yhteenveto päivän tuloksista. 8 tunnin kalastuspäivä päättyy seuraaviin tuloksiin. Paikallinen mysteerijoukkue Westin ja Ruoto saivat saman tuloksen 462, mutta 2 taisto ratkeaa Ruodon hyväksi, sillä heillä on päivän suurin hauki, upea 106-senttinen. Muiden joukkueiden pisteet kuuluvat seuraavasti. Gator 417, Shimano 371, Schwarzonker 363 ja Abu 361. Pistetaulukko näyttää ensimmäisen päivän osalta tältä. Huomattakoon, että Ruoto kuittaa päivän suurimmasta hauesta 1 lisäpisteen. Pisteet kuuluvat seuraavasti. Ruoto 6, Gator 4, Shimano 3, Schwarzonker 2 ja Abu 1. Mysteerijoukkueille pisteitä ei jaeta. Pike Masters jatkuu taas ensi viikolla. Samalla selviää, mikä tiimi tulee paikallisena mysteerijoukkueena haastamaan kisaajat. Pysy linjoilla.